valmis. Yksi. Kaksi. Aja. Ja Satakuntaa jo saadaan heti ensimmäisellä matkaan. Laukan ottaa 9. Tosi Toimi. Samoin siellä laukkasi pisimmältä takamatkalta 13. Karelia. 1. Pro lähtee viemään joukkoa. 3. Tulipiirto tulee kakkosena. Toista rataa sitten eteenpäin jo 6. Luraus on saanut takamatkan hevosista parhaan startin. Sisällä seuraavana 4. Taika Fiilissä laukkaa kuitenkin. Laukka numerolle 4. Taika Fiilis. 1 Pro johtaa 10 metrin päässä, 3 Tulipiirto kannassaan, 6 Luraus, 4. 5 Kuuselainen Viltteri. Ja sitten sen rinnalle etenee 10 Vieskov. Vieskov on hyvässä nousussa. Ensimmäinen puolikas täyttyy numerolle 1 Pro. Pro yrittää karkumatkalle. Avaus puolikas aikaan 32.5. Laukan ottaa kakkossijaa puolustanut 3 Tulipiirto. Niinpä kakkoseksi etenee jo 10 Vieskov. Hyvässä nousussa on myös 11 VG Voitto. Se etenee 3. Tulipiirto laukkaa nimittäin siinä aina vaan. 4. on 6 Luraus. 5. sitten 15 Fransson. 6. 5 Kuuselan Viltteri. Hylätään numero 3 Tulipiirto. Jukka Torvinen, pitkä laukka. Kuusella Viltterin tuntumassa tulee 14 Sarikan, sitten 9 Tosi Toimi, 16 Tselos ja sitten vasta sen tuntumassa pääjoukon päättävä 12 Siiri Valtsu. Edelleen kaukana johtavasta johtohevonen on 1 Pro. Hannu Hietanen hakee sen lisämenestystä tälle illalle ja avaus 1029.0. Toinen puolikas vähän päälle 2.5. Ei ihme, että takahevosille tulee kiire. Siellä ottaa taustalla uuden laukan 9 Tosi Toimi. 11 VG Voitto kurottamassa kakkossijalle. 3. tulee 10 Vieskov. 4. etenemässä 15 Fransson. Hylätään numero 9 Tosi Toimi. Esa Holopainen, liiat laukat. 1 Pro johtaa edelleen parilla 10 metrillä, sitten sieltä taustalta lähdetään reissuun, 16 Tselos, sen kantaan 12 Siirinvaltsu, mutta Prohon on matkaa sellainen, olisiko 50 metriä, no Siirinvaltsu suuntaa nyt 4. 3. puolikas täyttymässä numerolle 1 Pro, Hannu Hietanen yrittää keula sooloa, 25.5, 3. puolikas, 11 VG Voitto, etenee kuitenkin jo siihen tuntumaan, kun lähdetään päätöspuolikkaalle, hurjassa vauhdissa on myös 12 Siirinvaltsu, se etenee taustalla 3. Laukan ottaa 16, Tselos putoaa pois kärjen tuntumasta. 1 Pro johtaa, 11 VG Voitto on 2. 3. 12 Siirinvaltsu, tämä kolmikko on nyt karannut. 4. on 10 Viesko, 5. 15 Fransson. 1 Pro on pötkinyt kaiken aikaa muita pakoon, mutta kovat takamatkan jyrät. 11 VG Voitto, 12 Siirinvaltsu tulevat jo tuntumaan. Pystyykö Pro vielä vastaamaan? Sitä se ainakin yrittää. Pro on sinnikäs, mutta haasteita tulee. VG Voitto Siirinvaltsu, 1 Pro, 11 VG Voitto, 12 Siirinvaltsu, onpa kovaa kamppailua, Pro on tosi sinnikäs, VG Voitto lähestyy ja lähestyy, Pro vastaa, ja vastaakohan maaliin asti, siltä kyllä näyttää, mutta maalikamerasta varmistetaan. Päätöspuolikas 27.0. Ja näin on saatu lähtö 9 kokonaisuudessa.